Ja Jaakko ajoittaa tänne. Jaakko voi kaatia sen voin sinne. Joo. Soi ensin. Noniin, ollaanko me valmiita? Se ensin pieni levitys, heti voi perään. Näin, hyvä, loistavaa. Tää oli niinku ihan himmeä suoritus. TG kakkosvaiheeseen tullaan. Ei, kun se menee ihan käsittämättömän hyvin. Kaikki hurraa. Odottavat hengitys pidäkkäin. Ja sitten tulee Mr. Master käsi. Kuinka käy? Oh! Ei enempää, älä enempää. Sitten kato, no kaikki riemusta kiljuen sanovat, ei enempää Mr. Master käsi. Tämä on jo niin hieno suoritus. Tää kyllä Master käsi. Se voi olla kuulkaas näin gluteenittomat ledut ei onnistu ollenkaan. Se voi olla. No, niistä tulee tollasia puuroja, ne on varmaan hyvä maku. Mansikkapuuro.